Moi taas täältä Saran aurinkoisesta smoothie-tuunauskeittiöstä. Nyt tehdään sitten kolmas tuunausvinkki tästä Energy Smoothie Mixistä. Ja siis tämähän on aivan loistava, ihan siis sellaisena veden kanssa tai jäiden kanssa, mutta nyt tänään tehdään näitä lisätuunauksia. Ja mitä täällä on siis, täällähän on paljon ihania raaka-aineita, mutta erityisesti nyt just se maga ja siitepöly. Ja tämmöisen smoothie kannattaa just silloin nauttia, kun tarvitsee vähän voimaa ja energiaa. On se nyt sitten vaikka ennen treeniä, työpaikalla tai ihan muuten vaan on vähän väsähtänyt sitä päivän kovasta duunista, niin sitten kuule Energy Smoothie poskeen ja menoksi. Mutta laitetaanpas taas uusi smoothie-tuunaus käyntiin vai mitä? Laitetaan jäitä. Puolitoista desiä. Ja tässä mulla on myös pakastemansikoita. Laitetaan niitäkin semmonen desin verran. Noin. Seuraavaksi lisätäänkin sitten rahkaa. Tässä voisi ihan hyvin käyttää jogurttia, mutta tässä on hyvä proteiinin lähde. Mä laitan noin 3/4 desiä. Mutta jos haluaisit vähän vielä ruokasemman smoothie, niin sit laittaa vaikka heraproteiinia, riisiproteiinia, niin sit saa vielä oikein sitä kylläisyyttä ja lisäjaksamista. Mä toin suunnilleen se 3/4 desiä. Sitten pieni loraus vanilja-aromia. Se antaa aina tosi hyvän maun. Mä tykkään muutenkin käyttää sitä paljon. Ja omenamehua noin desin verran. Hyvä. Ja lopuksi laitetaan vielä Energy Smoothie Mixi. Ei muuta kuin kansi päälle ja annetaan blenderin hoitaa tää homma. Kyllä. No niin. Nyt on koostumus tosi hyvän näköinen. Ja tää on kiva, kun nyt laittoi tänne näitä pakastemansikoita tähän Energy Smoothie Mixiin, niin tää värikin on vähän tämmönen punertavampi. Mutta täytyy sanoa, että se käy tosi hyvin. Mansikka tohon Energy Smoothie Mixiin, että se taas antaa ihan erilaisen maun siihen. No niin, mä olen kehitellyt tämmöisen hauskan kuulettiikin. Täällä on mansikkaa ja appelsiinia. Kaataa, onko tämä oikeasti toimiva sellainen? Kyllä mä nyt pistän sen vaan toimimaan. Noin. Oi. No niin. Mutta näillä on aika hauskaa, kun aina voi vähän tuunailla ja laittaa sen niinku loistamaan vielä näillä kaikilla pienillä koristusideoilla. Mut näin. Nyt se on valmis. Nyt on kyllä ihan pakko taas maistaa. Siis niin hyvää. Ai. Mansikkaa ja rahkaa ja sit on Energy Smoothie Mix. I'm in heaven.